No niin, tervetuloa videosäkkiin. Vai pitäisikö sanoa oikeastaan kannibaalisäkkiin? Kattelin tämmöisen leffan, jonka nimi on Cannibal Terror vuodelta 1980. Ranskalainen leffa ja mä kattelin sen tästä tämmöistä brittiläiseltä videokasetilta, joka on jopa Englannin maassa merkitty oikein videonästiksi. Joo, melkoinen filmi. Mutta joo, mä aion vähän puhua teille tästä leffasta, mutta ei mennä vielä asioiden edelle. Mulla on tässä muutama kannibaalifilmi, jonka mä haluaisin teille esitellä ja let's go! Ui, kannibaalifilmiä sitten vaan! Yes! Ja tämä jakso on omistettu sinulle, Sami333, joka pistit minulle hienosti live-lähetyksestä vähän superchattiviestiä. Kiitos siitä. Ja mulla on tässä 7 kovaa kannibaalifilmiä. Ja oikeastaan voidaan lähteä tämmöisestä ensimmäisestä leffasta, mikä mulla tässä on, mikä on vanhin näistä, elikkä Umberto Lenzin Mies syvästä joesta. Mulla on tässä Future-filmin DVD-julkaisu. Tässä on 2 muutakin filmiä tässä paketissa. Mutta tämä Mies syvästä joesta on hieno julkaisu kyllä esitellä tässä. Elikkä suomalainen Mistar Video Ky:n julkaisu tästä leffasta. Ja tää tosiaan julkaistiin ennen videolakia ja jäi sitten kieltoon Suomen sensuurin toimesta, koska no, mennään siihen. Eli tää leffa oli tosiaan Umberto Lenzin ohjaama ja vuodelta 1972. Ja tässä filmissä Ivan Rassimov näyttelee jotain brittiläistä äijää, ketä on seikkailemassa. Onko se nyt sitten Thaimaassa vai Indonesiassa tällä? Ja se on ryppäämässä sitten baarissa ja vahingossa tappaa baari tappelun päätteeksi jonkun semmoitteen taimalaisen tappelubukariin. Ja sit se pakenee viidakkoihin, ettei se jäisi vankilaa. Ja sit se lopulta eksyy sinne viidakkoon, syvälle viidakkoon. Ja siellä hän tapaa semmoitteen alkuasukas heimon sitten. Ja eli tämähän nyt ei varsinaisesti ollut vielä oikeastaan kannibaaligenre ainakaan siksi tehty, vaan tää tavallaan niin kuin apinoi mies A Man Called Horse-elokuvaa. Te tiedätte sen, missä Richard Harrison joutuu inkkareitten vangiksi ja ne sitten ottaa sen vähän niin kuin omakseen ja hän oppii nämä inkkareitten oudot tavat ja kulttuuri ja joutuu tekemään kaikkia näästiä. Mutta tässä on tosiaan yksi kannibaalikohtaus ja myöskin tämä on se niin kuin iljettävä trooppi tässä kannibaaligenressä, eli tässä on eläinsnuffaus, eli alkuasukkaat pyydystä, oliko se krokotiili vai jonkun lisko ja ne syö sen ja se näytetään, kun ne teurastaa sen ja syö. No, mennään siihen, voidaan puhua enemmänkin siitä sitten eläinsnuffi-hommasta tässä, mitä pidemmästi tässä päästään, mutta käytännössä niin kuin Man from the Deep River, se oli vähän niin kuin pohjapiirustus tälle kannibaaligenrelle sitten. Mutta kenties oikeastaan tämän genre ehkä vakiinnutti sitten seuraava filmi, mikä mulla on tässä Future-filmin boksilla, eli mulla on tässä The Last Cannibal World, ja se on Ruggero Deodaton ohjaama. Eli huomaatte, että nämä kummatkin miehet ovat sitten italialaisista alkuperää. Ruggero Deodato ja Umberto Lenzi, ja ilmeisesti kyseiset vanhat herrat vieläkin väittelevät siitä, että kuka lopulta sitten loi tämän kannibaaligenren. No, en mä tiedä, mitä te olette mieltä. Tämä on selkeästi enemmän sitä genreä, mitä on sitten tulema myöhemmin. Eli tässä pari äijää, ne on Amazonin viidakossa, tai jossain viidakossa. Lenskarilla lentelee siitä ylitte, ja sitten yhtäkkiä koneesta loppuukin löpö, ja se tipahtaa sinne sitten viidakkoihin. Ja sitten alkuasukas jengi ottaa nämä vangiksi, ja
oikeastaan basically tää on yleensä siinä kuin se tyypillinen juoni näissä kannibaalifilmeissä, että joku tyyppiä on kannibaalien vankina sitten ja sitten nähdään ihmissyöntiä ja sen semmoista eläisnuffausta valitettavasti ja näin. Ja tässäkin on kyllä tasokkaat ihmissyöntikohtaukset ja tässä mulla on suomalainen videokasetti ja tässä tosiaan Future-filmin DVD-boksilla on tosiaan tämä Man from the Deep River ja kannattaa mainita, että tää on ihan hyvä boksi, tää Future-filmin boksi. Tässä on kolme leffaa, eli tää Man from the Deep River, Last Cannibal World ja Amazonia. Mennään siihen kohta. Ja nää kaikki on widescreen-kuvalla. Nää VHS:t on valitettavasti täyskuvalla, mitä mulla tässä on. Nää kotimaiset VHS:t. Tää on leikkaamaton versio tosiaan, tää Mistaari Miessyvästä joesta, mutta sitten Cannibalit Last Cannibal World video, New Movie Time videolta on leikattu, ei kauheasti, mutta kuitenkin uskomattomin dokumentti, joka on koskaan päästy kuvaamaan autenttista kohtausta syvältä viidakosta alkukantaisten ihmisten elämästä, kuolemasta sekä eriskummallisesta erottista tavoista lapsivaimoinen ja muine outoinen seikkoinen. Tässä on selkeästi ollut vähän tämmönen skandaalin kärynen kansiteksti kyllä tässä. Ja lukuisista yrityksistäni huolimatta en koskaan ole saanut näppeihini sitä Alperat Collectionin julkaisua tästä Cannibalit Last Cannibal World, se on ihan yhtä leikattu. Mutta kuitenkin Alperat Collection puuttuu multa, että jos se on jollain myydä, niin ehdota minulle, mä voin ehkä olla kiinnostunut. No, tässä seuraavana nyt on kätevästi sitten näppäimillä tää kolmas filmi. Tää on itse asiassa vähän myöhemmin tehty. Onks tää sitten mistäs vuodelta tää nyt on sitten 85, tää Amazonia ja Catherine Maistoli. Se on vähän niinku naispuolinen versio tästä Man from the Deep Riverista, ehkä jos oikein muista. Ja siinä oli joitain verisiä kohtauksia, mitkä on poistettu tästä tietysti Castle-videon julkaisusta. Mutta tää on tietysti Future-filmin DVD, on leikkaamaton versio. Hyvä boksi, sanotaan sen nyt vielä kerran. Ja tosiaan niin tätä Future-filmin boksia, missä on kolme leffaa, niin saa vielä toistaiseksi niin kun löytyy mun mielestä Huutonetistä ihan kohtalaiseen hintaan, että se kannattaa ehdottomasti kerätä talteen, koska niin kun voi olla, että jonain päivänä se on vielä harvinainen. No mennään sitten DVD-osastoon. Mulla on tässä neljä DVD:tä, eli Cannibal Series. Osa numero 4. Eaten Alive. Sarja outoja murhia johtaa uskonnollisen kultin jäljille uuden Queenen syvään viidakkoon, josta Sheila Jane Dagren toivoo löytävänsä kadonneen sisarensa. Apua hän saa opportunisti Markilta Robert Kerman, joka lähtee oppaaksi kulttia johtaa mielipuolen Jonas Ivan Rassimon ja tutkimaton viidakko kuhisee verenhimoisia kannibaaleja. Hengissä selviäminen mahdolliset pienevät tunti tunnilta. Italialainen Umberto Lenzi on kannibaalielokuvan pioneeri ja Eaten Alive, Magnati Vivi, näki päivänvalon vain vuosi ennen kuin hänen vimmainen teoksensa Cannibal Ferox. Luvassa on siis jälleen elokuva, joka ei taatusti sovi heikkohermoisille. Cannibal Ferox on ehkäpä Umberto Lenzin se magnum opus, mutta tää on hyvä askel niin kuin siihen oikeaan suuntaan, että ei tää raju pätkä, että no, jos tykkäät kannibaalifilmeistä, niin ehdottomasti se kannattaa katsoa. Cannibal Series 3, Another World Entertainmentiltä, pitää sisällään Mountain of Cannibal God-leffan. Ja tämähän on näistä ehkä, niin kuin ehkä mun mielestä ehkä kevyt henkisin. Tämä on enemmänkin tämmöinen viidakkoseikkailu. Tässä Stacy Keach lähtee Ursula Andressin tunnettu elokuvasta James Bond Dr. No. Hän lähtee Ursula Andressin kanssa seikkailemaan viidakkoon sinä sitten. Ja totta kai kannibaaliheimo ottaa heidät vangikseen. Ja tästä löytyy mulla myös VHS. Täällä on viidakon julma salaisuus. Ui, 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 upea, hieno, upea, mahtava Nordic-videon julkaisu, joka on pikkuisen leikattu, mutta niin kuin ei mitään kauheen traagista tästä puutu, paitsi pippelin leikkauskohtaus tästä taitaa puuttua ja ehkä niitä eläinten kuolemia. Mä en ole ihan täysin varma, joten pyydän anteeksi sitä, että tää en ottanut selvää tätä. Mutta siis tää luonnollisesti DVD, kotimainen Cannibal Series 3 DVD on leikkaamaton ja tänne julkaissut Firebox ja tää on sitten Nordic Videon tämä VHS, mitä
upeine Molokan sinne tässä mun kädessä sitten. Mahtavaa, mahtavaa settiä kyllä tämä kaksikko kyllä. Tää on toi Sergio Martinon ohjaama ja tässä on hyvät kannibaalikohtaukset ja valitettavasti myös sisältää näitä eläinsnuffauksia. Ne yleensä mäkaan, siinä periaatteessa ei haittaa, jos niin kuin esimerkiksi UK-julkaisuissa nämä, taitaa olla leikattu nämä eläinsnuffaukset. Tämmönen leikkaus ei periaatteessa mua haittaa, mutta toisaalta taas, jos eläin syödään, niin kun näin mä oon ymmärtänyt, että niin kuin, ne on aina syönyt nämä elukat, mitä siinä tapetaan, nämä, ainakin alkuasukkaat, mitä on kuvausryhmässä ollut. Ja siis ne on muutenkin kuvannut vaan, kun ne teurastaa ne. Ja sitten on kuvattu niitä, kun eläimet syö toisiaan viidakossa. Niin periaatteessa se on luonnollista. Ja niin kauan, kun ihmiset syö lihaa ja teurastaa eläimiä, niin jos se kuvataan samalla, kun se teurastetaan, niin ei siinä mun mielestä ole mitään, etteikö sitä voi filmissä käyttää. Mä en tiedä, kuka siitä saa mitä kiksejä, mutta niin kun, tai miksi se olisi perusteltu jotenkin tarinankerronnan kannalta. Sitä mä en osaa sanoa, mutta pointti on se, että niin kun, turha jeesustella sitä, että, niin kun, että miksi tätä on näytetty. Että niin kun, jos vitu, päivittäin teurastetaan kymmeniä tuhansia eläimiä, niin miksi se sitten olisi väärin, jos yhden eläimen teurastaminen näytetään elokuvassa, niin kuin that's my point. Cannibal Ferox, vittu, mä just eilen tossa, mä tein live-lähetyksen, tätä mä esittelin, joka sitten, tää UK-kasetti, mikä on 6 minuuttia leikattu, niin sitten vissiin onkin bootlegi, mutta ei se mitään, hieno kansi, mä tykkään tästä luukasasta, verisestä luukasasta, kaikessa kämäsyydessään, tää on mun mielestä tosi hauska kansi. Mutta tässä on tota DVD myös täältä tuota Fireboxilta, ja oikein hyvä julkaisu, ja Umberto Lenzin, tää on se pahamainen Cannibal Ferox, josta sitten äitisi on sinua varoittanut, kyllä. Joo, perkele, tässä niinku mennään tota todistaa viidakkoa, että onko kannibaaleja muka olemassa, vai onko se vaan tuota noin niin myyti, jonka länsimaiset on keksinyt. No, kyllähän huono elokuva se olisi, jos tämä sitten lopulta niin kuin olisikin vain myytti, mutta tavallaan jos haluaa tosi ekstremeä, niin tää on kyllä semmonen, tää on ehkä niin kuin, jos nyt verrataan, mennään vähän asioiden edelle, mulla on tässä Kannibaalien polttouhrit, Cannibal Holocaust seuraavana, niin vaikka tää on ehkä elokuvana, tää ei ole niin hyvä kuin Cannibal Holocaust, mutta tää on ehkä vähän viihdyttävämpi kuin Cannibal Holocaust sitten. Kenties. Se on tosi kauan, kun mä oon nää kattonut. Olen nähnyt nämä useaan kertaan, mutta niin kun, en nyt osaa semmoista niin kun, täysin definitiivistä arvioa sanoa. Jos pistetään kommentteja, jos haluatte joskus, mä teen tota semmoisen niin kun, Cannibal Showdown, Ruggero Deodato vastaan Umberto Lenzi, että vertailen näitä leffoja sitten, että verrataan ensinnäkin tappokohtaukset, alastomuudet, muut julmuudet, näin poispäin, semmoinen pisteytetty skaba. No joo, Cannibal Holocaust, tää on julma filmi, kaikki on tän nähnyt. Eli kuvausryhmä matkustaa tekemään kannibaalidokumenttia tonne Amazonille ja sitten he provosoi nää alkuasukkaat tekemällä itse julmuuksia, tekemään julmuuksia sitten ympäriinsä. Joo, siis tää on kyllä jotenkin, on kyllä niinku kauhuklassikko, mutta niinku siis tää on semmonen leffa, mitä mä en nyt välttämättä kauhean usein viitti kattoo, kun tää on jotenkin niin raskas. Ja en mä nyt sano, että tää on niinku, mikä esimerkiksi niinku, tiiäksä, kuolematon klassikko, tai että mä nostaisin se johonkin top 10 listaan. En todellakaan, että siis pohjimmiltaan tää on kuitenkin, se on vain niinku exploitaatiofilmi, ja tässä on taidokkaasti tehty kyllä nää, että se on vähän niinku tämmönen, no kiistatta niinku found footage elokuvan esi-isä, eli tässä niinku uskotellaan, että nää filmikelat on löydetty sieltä jostain Amazonilta, ja sitten tota no, niin niitä katsellaan siinä. Ja tässä on Kannibaalien pahamainen polttouhrit pahamaisena VHS-kasettina Suomesta, täysin leikattu, 10 minuuttia leikattu. Mä oon tätä aikaisemminkin ohjelmassa esitellyt, mutta ei sitä liikaa voi esitellä. Tää on niinku kaikessa kämäsyydessään tosi, tosi hieno kotelo. Ja jos sulla tämmönen on ja haluat myydä se, niin kannattaa ehkä enemmänkin eBayssä myydä, koska niinku, tää on tosi kysytty eBayssä, että niinku, tää kotimainen, tää on niin uniikki tää kotimainen kansi, että missään muussa maassa ei ole tämmöistä kansivariaatio kaikessa kämäsyydessäkin, että kenties siellä se kannattaa pistää eteenpäin. Suomessa kiellettiin tämä, siitä huolimatta, että tätä on leikattu vaikka kuinka paljon. Mutta sitten DVD:llä me saimme sitten leikkaamattoman version. Hieno elokuva, raskas elokuva, mutta kannattaa ehdottomasti kuitenkin tutustua siihen.
ja ehkä jopa myös Cannibal Feroxiin. Mutta niin kuin varoituksen sana, nämä kannibaalifilmit, mitä mä tässä esittelin, niin ei todellakaan ole kaikille. Ja jos sun joku pitää katsoa ja et ole ihan varma, mistä aloittaa, niin ehkä toi just Mountain of Cannibal God, siitä vois, se ehkä voisi vielä mennä niin kuin sellainen vähän seikkailufilminä tällä. Mutta joo, lopuksi vielä painavaa sana elokuvasta Cannibal Terror, jonka eilen siis katselin. Ja voi vittu, siis niin kuin, kattokaa niin kuin, They had one job. Cannibal Terror ja tää kansikuva. Teillä on tää kansikuva, teillä on nimi. Niin ei niinku luulis olevan vaikea saada niinku jossain määrin ainakin mielenkiintoinen filmi, mutta nämä ranskalaiset tyypit, jotka tämän filmin on tehnyt, niin menivät todellakin siitä, mistä aita on matalin. Ja mä rohkenen epäillä, että tää Cannibal Terror ja nää kannibaalikohtaukset, se on ehkä saattanut olla viime hetken idea, minkä ne on vaan lisännyt siihen kässäriin kyllä sitten, koska tää leffa kertoo, ne on jotain pikkurikallisia, joka kidnappaa jonkun tiehkö tyttären ja ne menee viidakkoon sitten tietämättään siihen, että siellä on joku tämmönen kannibaaliheimo, mitkä muuten by the way näyttää ihan ranskalaiselta äijiltä. Siis suuri ongelma tässä vitun filmissä on se, että tää on niin vitun tylsä, tää on ihan saatanan tylsä. Siis se on sen tasosta tylsyyttä, että sä rupeet oikeesti niinku miettiin. Se on niin tylsä, että sä et pysty keskittyä, mitä siinä tapahtuu. Uskomatonta, että tää on semmonen ajankäytön musta aukko, että siis siinä on aikaa käytetty, mutta mitään ei tapahdu. Ei mitään tapahdu. Se niinku imee ja ajan sun elämästä tän tyyliset filmit kyllä. Itse asiassa tässä oli vaan kaksi kannibaalikohtausta. Yksi siellä alkupäässä ja toinen oli siellä sitten ihan lopussa. Ja sitten tässä oli just semmoista täyttöä, niinku viimeinen puoli tuntia nää tyypit vaan kävelee viidakossa. Siinä oli semmonenkin kohtaus, missä se muija on sieltä, hey, what's that? Sitten näytetään, kun lintu lentää. Selvästi muuten arkistokuvaa, lintu lentää siellä ja sitten, oh, it's just a bird. Okei, joo. Thanks for wasting my fucking time. Kiitos elokuva. Kiitos kun hukkasit mun aikaa. Tää oli tosiaan brittien videonästi listalla, eli siis kielletty Briteissä, mutta mun tietääkseni tää poistettiin sitä alkuperäiseltä DPD44 listalta vai mikä se on. Mutta sitten tää on julkaistu jopa USA:ssa ja Englannissa sitten niin kuin myös Blu-raylla, ja onneksi mä en ostanut sitä, vaan onneksi mä ostin tämän hienon niin kuin VHS-kasetin sitten, jos tää on täysin hyvä. Täysin ok-formaatti katsella tän tasosta ryönään. En usko, että mä enää ikinä katson tätä. Jos mun pitäisi tähtiä antaa kannibaalielokuville, mä antaisin kyllä Cannibal Holocaustille 4 tähteä. Muille kannibaalielokuville ehkä 3 tähteä. Ja tälle mä antaisin ehkä niin kun 1 tähden. Niin kun, että tää on sitä ranteet auki matskua kyllä. Että. Joo. Hei, siinä oli kannibaalielokuvia. Pistäkää mulle kommentteja, mitä te piditte. Ja hei, pistäkää thumbs up, jos tykkäsitte. Ja ihan oikeesti, niin kun, lopuksi mä vielä kiitän sua katsoja, että jaksoit katsoa nää tämmösen typerän kannibaalijakson. Siinäpä se, that's it. Over and out, and bye bye, yeah! Karva meni. Se oli varmaan joku munan karva oli tuolla se seassa.